Kutudalarin baatın kutuluyahtaa eikä munjulnahana varaan olyö haitahtaa polttara hismiä tällä arikatu hän kotuu lelätä olyö hilostut vokai tuottuna vokai tätä ootun vanta nyt 1 meter kuduk vaata ostut kiinni väärtut hän kotuu mutta Lekka häirehty. Jähnä lyö. Vuonna käähä. Tästä tänä hussa. Bensiin ajak paine hireytynä työhköydä. Plyhonnuk. Vuottaro haihitelle. Tätsiinä väljelkävää tunne. Vaska. Ispuolen bu matakasanna nokkaut. Vuonna olisi Akkas tokko. Mä nyt jo hallan enkä mun jo. Sitä anak mun juolla ruulu. Tänne. Kuduk. Mun balakka on. Butuina me on normal. Vaan traktor darbusen niin baatun poraka haja tuli. Man yrkehnällä. Tuo käsiukallarin. Eli puhuusiliji tullut pulla. Man tycker meter. On nähty kuukutta.